Tervetuloa tänne Annantalon yhteisöön, puhutaan hänelle virtuaalisesti. Tämän kasvukauden aikana, tai ainakin tämän kevään aikana, niin me tullaan tekemään tämmöisiä videopätkiä, missä tehdään näitä puutarhatöitä ja sitten myöskin niiden puutarhatöiden ja niiden puutarhan kasvien inspiroimia tanssiharjoituksia. Tämä on eka pätkä. Homman nimi on Kylvä. Kaikki alkaa siitä, näiden erilaisten puutarhan kasvien siemeniä kylvetään. Eri kasveillahan on erilaiset kasvuajat. On joitain juttuja, joitain siemeniä, mitä meillä täällä on, joiden aika on jo mennyt. Esimerkiksi tämä latva-artisokka, tämä meidän olisi pitänyt kylvää jo helmikuussa, viimeistään maaliskuussa. Ollaan tässä huhtikuun puolivälillä kohta, niin tämä saa jäädä ensi vuoteen. Sitten toisaalta meillä on täällä aika paljon esimerkiksi kurpitsan siemeniä. Ja niiden aika ei ole vielä. Kurpitsaa ei tarvitse kylvää. Kyllä taimi kasvattaa ennen kuin vappuna. Sama pätee tähän kurkkuun ja maissiin ja niin poispäin. Nyt huhtikuussa on hyvä aika kylvää erilaisia yrttejä. Meillä on esimerkiksi tämä persiljaa. Meillä on sitruunamelissaa, basilikoja, ruohosipuleja, sitten on kuukausi mansikkaa. Ne mansikat tulee vasta sitten tulevina vuosina, mutta nyt se voi kylvää. Ja me kylvetään tällaisiin kennostoihin. Se alusta voisi olla joku ihan muukin, se voi olla kotona vaikka se perinteinen viilipurkki tai maitotölkistä leikattu se alareuna. Keskeistä on se, että sen pohjassa on reijät. Kasvualusta, tässä lukee kylvö tai taimimulta, ja sen erottaa siitä puutarhamullasta tai kukkamullasta, mitä myös saa kaupasta säkkejä, se, että tässä on vähemmän ravinteita. Tämähän on turvepohjasta tämä kasvualusta eli muuta, niin täällä on aika paljon tällaisia kepin pätkiä, niitä voi täältä kyllä noukkii pois samalla kun täyttelee. Eli tämä kannattaa tälleen murskata nämä isommat paakut ja sitten tällaiset just juuren pätkät ja oksan pätkät, mitä täältä löytyy, niin kannattaa noukkii pois. Ja sitten nämä tosiaan olisi tarkoitus saada ihan täyteen, niin sen takia näitä voi tässä vaiheessa voi ja kannattaa painella tätä kasvualustaa tiiviimmäksi. Mut kuten sanottu, saman homman voi tehdä kotona paljon pienempien purkkien kanssa, että nyt me kylvetään niin, että saadaan koko toi Annantalon piha täyteen. Niin. Eli nyt kun me on täytetty meidän kennot tästä näin kasvualustalla, niin sitten idea on se, että ennen, useinhan tehdään niin, että siemen laitetaan sinne eka ja kastellaan sitten. Ei siinäkään ole mitään huonoa, mutta ensinnäkin, koska me halutaan varmistaa, että se kasvualusta on todella kunnolla kostea, eli me halutaan kastella se niin sanotusti huolella, niin se on helpompi tehdä ennen kuin se siemen on siinä. Voidaan me tehdä tässä niin kuin oppimisen nimissä tämmöinen demonstraatio, että mitä tapahtuu, jos meillä olisi nyt tähän kylvetty vaikka nyt noin salaatin siemenet tuohon noin kuivaan kasvualustaan. Ja sitten me lähdettäisiin kastelemaan se, niin huomattavasti mitä tapahtuu. Ne siemenet, mitkä oli tossa, niin ne onkin tuolla ja tuolla ja tuolla.
eikä tämä ole vieläkään ollenkaan tarpeeksi märkä edes tämä. Että kastellaan eka, kylvetään sitten, niin vältetään tämä, että ne siemenet lähtee siellä veden mukana lillumaan ympäriinsä. Nyt meillä on tähän kylvetty jo vähän salaattia, mutta se nyt ei tule haittamaan. Me voidaan tehdä näiden kennustajien kanssa sillä tavalla, että kun tämä vesisuihkun tähtää tuohon muoviosaan, niin silloin me ei myöskään tehdä tällä vedellä valtavia kuoppia tuonne noin kerroihin vaan. Tämä meidän kylvöpöytähän on vuorattu tämmöisellä allasmuovilla. Se on tosi paksua muovia, josta vesi ei mene läpi. Jos tekee tämmöisen kylvöpaikan kotona, niin sekin kannattaa jollain suojata. Eli nyt nämä on kastelun jälkeen vähän aikaa saanut tässä vetäytyä, mutta niin kuin näkyy, niin ne on vielä niin märkiä, että kun tuosta painaa, niin sieltä vähän niin kuin tulee vettä tuohon pintaan. Ne saa olla tosiaan ihan kunnolla kosteet. Idea on se, että niitä ei tarvitse kastella sitten tämän kylvän jälkeen ennen kuin ne siemenet on itänyt toivottavasti. Et jos ne kuivuu kovin paljon, niin sitten täytyy ehkä kastella. Mutta nämä on tuon pensaskrassin siemeniä. Se on semmoinen sekä koriste että syötävä kasvi, mutta tämä on hyvä siemen aloittaa tämmöinen vähän isompi, koska tämän kanssa tehdään niin, että tökitään tänne reijät. Ja jokaiseen reikään tulee tämmöinen yksi siemen. Ja yleensä sanotaan niin, että se siemen pitäisi tulla 2-3 kertaa sen oman paksuutensa verran sinne maan alle. Että sitten taas monet pienemmät siemenet, ne on niin pieniä, että siihen tulee ihan vaan semmoinen ohkainen kerros. Itäminen tapahtuu siis kosteuden ja lämmön ansiosta. Eli se siemen itää, niin se ei oikeastaan tarvitse vielä valoa. Sen sijaan se, mitä se tarvii, on tosiaan sopiva lämpötila, mikä tyypillisesti on siinä parinkymmenen asteen kieppeillä. Ja sen, että se kasvualusta on kunnolla kasteltu, eli silloin kosteutta. Ja sitten kun se alkio kasvaa, sitten tulee sirkkataimi. Sillä sirkkataimella on sirkkajuuri ja sirkkalehdet. Ja kun ne sirkkalehdet sitten tulee maan pinnalle, niin silloin on keskeistä, että valo-olosuhteet on kohdillaan, jonka voi täällä sisätiloissa niin varmistaa tällaisilla kasvilampuilla. Eli silloin kun sen sirkkalehdet tulee sitten valoon, ne alkaa yhteyttää ja silloin se kasvi varsinaisesti alkaa sitten, siinä alkaa syntyä uutta. Eli nyt mä oon kylvetty meidän pensaskrassi tähän näin ja sitten, että muistetaan mitä on kylvetty, niin on keskeistä kirjoittaa tämmönen nimilappu. Eli me kylvettiin tätä krassin siementä, joka oli näin iso. Se on tietysti helppo kylvää yksi siemen per kenno, mutta entäs sitten, jos meillä on tässä mansikan siementä ja se on näin pientä, että toi saadaan kylvettyä niin, että ne ei kuitenkaan kaikki ole tuosta yhdessä kennossa. Tässä mä yritän nyt laittaa tänne tämmöisen pienen ripauksen, sanotaan ei enempää kuin 5 siementä tähän, aina tähän yhteen kennoon.
ripotellaan siellä tosiaan tämmönen ohkainen kerros. Tähän me kirjoitetaan, että kuukausi mansikka ja joillain kasveilla on tämmönen lajiken nimi. Tähän tulee tämmönen kuin Rügen. Tärkeää on se päivämäärä ja se, että mitä se on. Sitten me kylätään sitruunamelissaa. Se on kanssa tämmönen melko pieni siemen. Meillä on tässä nyt tässä mun kämmenessä tuossa on lähes 1000 siementä. Tehdään semmoinen taas semmoinen pieni ripaus, jossa ajatuksella, että tässä yhdessä kennossa ei nyt olisi ainakaan 10 siementä enempää. Vähän ripotellaan päälle täällä. Sipulin siemenet on tämmösiä mustia. Koetaan kyllä vähän harvempaan kuin noin tämmöset ihan pikku yrti, että muutama alle 5 siementä tähän. Siemenen itäminen vaatii lämpöä ja kosteutta. Että se kosteus pysyy täällä kylvöksessä, niin se kylvös voidaan peittää jollain materiaalilla, niin kuin tästä vaikka muovilla. Että sitten täytyy vaan katsoa, että et siinä vaiheessa, kun ne kylvökset itää, niin silloin sen muovin on syytä lähteä pois, koska silloin tarvitaan sitten taas vala. Hei hei! No niin, ihan ensimmäiseksi saat valita mielessäsi jonkun puutarhakasvin, josta pidät oikein erityisen paljon. Se voi olla sellainen kasvi, joka voi olla syötävä kasvi tai sitten se voi olla joku kukka, mutta sellainen kasvi, joka voi kasvaa Suomessa puutarhassa. Ja sellainen, jonka siemeniä tai just sä haluaisit kylpää. Ja sä voit kirjoittaa sen kasvin nimen tällaiselle paperille. Ja mä kirjoitan tähän nyt mun valitseman kasvin nimen. Näin. Ja mulla lukee tässä herne. Eli se on mun valitsema kasvi. Sitten seuraavaksi ota sellainen hyvä, mukava asento. Sä voit istua joko tällä, että sulla on jalat suoraan eteenpäin, tai sitten sä voit istua tällä polviistunnassa, tai sitten tällä jalat ristissä. Ja sitten nyt tänään sit se kasvimaa, mihin me kylvetään sun lempikasvisiemeniä, niin se onkin nyt tää sun oma keho. Eli tää sun oma keho on nyt tänään se sun kasvimaa. Ja nyt jos sä muistat, että mitä ihan ensimmäiseksi pitää tehdä, jos me halutaan, että se siemen pääsee oikein hyvin kasvamaan, niin ihan ensimmäiseksi sitä muutaan pitää vähän möyhyä, eikö niin? Eli nyt me ruvetaan ihan ensimmäiseksi vähän möyhimään sitä multaa. Ja hiero oikein silloin hyvin sieltä jaloista joka puolelta, käsistä joka puolelta, olkapäät, hartiat. Niin että kuvittelet, että oikein tunnet, miten sieltä sun kehosta lihakset alkaa vähän pehmenemään. Voit kieroa myös täältä selästä, vatsasta, ehkä myös vähän päästä kanssa. Hyvä. No, nyt kun se multa on hyvin möyhennetty, niin sitten me otetaankin täältä tällaisia näkymättömiä siemeniä ja laitetaan niitä siemeniä kasvamaan. Täältä siemeniä. Joka puolelle. Hyvä.
No sitten, muistelepa sitten, että mitä muuta se siemen tarvitsi hyvään kasvamiseen. Eli sen lisäksi, että se tarvii sen pehmeän, möyhän, mehevän mullan, niin sen lisäksi se tarvitsee vettä ja lämpöä, eikö niin? Ja nyt ensimmäisenä täältä otas täältä vettä ja se vesi kastelee. Noin. Ja jälkeen. Ja sitten aurinkolämpö, ota sun kädet ja hiero niitä oikein hyvin sillä lailla vastakkain, että tunnet, että sinne rupeaa tulemaan lämpöä sinne käsien väliin. Ja sitten me laitetaan lämpöä sinne maahan. Voit laittaa vähäksi aikaa sun silmät kiinni. Ja tunnet, miten lämpö kulkee sieltä navan kautta koko kehoa. Noin, hyvä. Eli nyt me ollaan möyhennetty kasvimaata, sen jälkeen me ollaan laitettu sinne siemeniä, ne on saanut vettä ja sitten ne on saanut vielä lämpöä. Ja nyt sitten ne sun siemenet onkin sitten valmiina sieltä lähtemään kasvamaan. Ja nyt muistelepa tai mietipä, että miltä se sun lempikasvi, miltä se voisi näyttää, minkälainen se on. Ja sitten sä voit antaa sen kasvin lähteä kasvamaan. Ja mä lasken 10. Ja siinä 10 laskeessa, siinä aikana sä saat antaa sen kasvin kasvaa tuonne ylös saakka ja tehdä siitä vatsaa. Eli alkaa nyt. Ja laita sun silmät kiinni vielä ja pidä silmät kiinni siihen saakka, kunnes sun kasvipatsas se on valmis. Okei, eli nyt lähtee. 1, 2, 3. 9, 9 ja 10. Hyvä. Sellainen hermepatsas tuli mulle. Sulle tuli varmasti myös tosi hieno kasvipatsas siellä kotona. Kiitos. Hei hei.